Tervetuloa Katiskan podcasteihin. Minä olen Jakke Lehtonen. Tänään mennään läpi koiranruokinnan ikuisuuskysymystä. Broilerin luut tulee ja broilerin luut tappaa. Kypsää kanaa ei saa antaa, koska luut säilyy. Tänään mennään hiukan läpi, että pitääkö tämä kohtuullisen tiukkaan istuva luulo paikkaansa. Tässä on muutama valikoitu kananluu. Broilerin luu, jos ihan tarkkoja ollaan. Tämä on broilerin vahvin luu. Se on koipireiden ylempi luu. Tämä on kanan siivestä, broilerin siivestä. Tämä on se, mikä on kiinne kropassa, eli se ylempi luu. Tämä pikkupätkä. Tämä on se varsinaisen siivenpään kehnopikkuluu. Tämä on ihan vaan huvin vuoksi tässä mukana, koska tämä on niin pieni, että koira kuin koira melkein nielasee tämä, mutta pikkukoirat saattaa joutua purasemaan, niin katsotaan mitä tällekin tapahtuu. Tämä on eräällä tapaa kylkiluuta. Se on litteä. Sen kuuluu taipuu hengityksen mukana. Tämä olisi tyypillinen sälöityvä luurakenteensa vuoksi. Tässä meillä on pala sitten näköjään hiukan huonosti siivottua broilerin selkäranka osaa. Hyvin on maustettu. Katsotaan tämäkin, mitä tässä tapahtuu. Ja siinä kun mä tiedän, että mun sormivoimat ei riitä näihin, plus ettei saa pidetty oikein kiinni, kun on niin rasvasia, niin tässä meillä on koiran puremakalusto. Tässä nämä kansanomaisesti tunnetut papukaijapihdit, nämä kuvaa koiran isoja poskiluita. Ne murskaa. Mä en saa näihin millään omilla heikolla näppivoimillani samaa puruvoimaa, mikä koiralla on, pikkukoirallakin, puhutaan sadoista kiloista. Mutta jotain kuitenkin. Nämä sivupihdit, niin nämä on sitten ne koiran leikkaavat hampaat. Katsotaan miten käy. Aloitetaan tuosta selkärangan palasta, koska tämän mä tiedän, että tähän ei paljon noita pihtejä tarvita. Se murtuu siitä. Tämä menee aivan pieneksi muusiksi. Kaikki. Meidän ei tarvitse varmaan miettiä sitä, että kuinka suuren ongelman tämä aiheuttaa koiralle. Tämä on ihan puhdasta muusia. Siitä menee. Tuolla, jos kuvassa näkyy yksi selkäni kama. Katsotaan, saadaanko me se revitty irti siitä, jos saataisiin hiukan paremmin näkyviin. Se on tämän näköinen, joka ne itse broileria syödessään löytää. Tämä on itsessään hiukan kovempi. Totta kai, koska se pitää sitä broileria järjestyksessä ja herrannuhteessa rakenteensa puolesta. Otetaan tosta. Oho, siihen muusanto. Mä tarvittiin voimaa pikkumukulan käden verran. Eli ei lähellekään sitä, mitä koiran puruvoima on. Se hajoaa aivan täysin. Ei teräviä kulmia, ei teräviä piikkejä. Otetaan sitten tämä kylkiluun tapainen. Se katkee sormissa. Se ei sälöydy. Jos kuvassa näkyy, niin tuossa on pieni piikki, mutta mä saan painettu sormella sen piikin pois. Se ei pistä mua edes ihoon. Se ei tee koiran suolistossa sitä eikä tätä. Kuten näkyy, niin tämä on niin pehmeätä, kehnosti luutunutta, koska kysymyksessä on nuori lintu, että tämä on niin kuin enemmänkin ruston tapasta. Tämä ei sälöydy, tämä menee tuollaisiksi liuskeiksi, mitkä on aivan pehmeitä. Voidaan siis unohtaa broilerin kylkiluutkin koiralle vaarallisina sälöityvinä. Ja tämä oli se siiven kärkiosa. Tämähän on aivan pehmeitä. Tämä ei ole luuta nähnytkään. Tämä on täysin puhdasta rustoa. Ne on pehmeitä. Siellä näkyy sitten luu ylintä. Puhdasta rasvaa. Sitten tämä siiven varsinainen tukiosa siitä läheltä kroppaa. Se, jos te ostatte Hot Wingsia tai muita, niin tämä on se pallukan näköinen osa. Toi äskeinen oli se littana. Tämä on niverusto. Tämä ei ole kalsiumi eikä luuta nähnytkään.
Nyt otetaan tosta kiinni. Tuolta sivuleikkureiden kanssa vähän apua. Se katkesi, siihen ei tarvittu voimaa. Eli tässä tosta yksi toinen pala. Näette, kuinka paljon se vääntyy ennen kuin se murtuu. Kertoo siitä, että se ei ole luutunut se luu kunnolla, vaan se on vieläkin semmoista keskeneräistä pehmeätä luuosaa. Tämä on se nivelosa ja siellä näkyy luuydin. Kertoo siitä, että se luu on vahvassa kasvuvaiheessa vielä tässä vaiheessa. Tämä broileri on ollut noin 4 viikkoa, kun se on lähtenyt teuraaksi. Ihan vauva. Ja tässä me sitten saatiin näitä sälöjä aikaiseksi. Nämä olisi sitten periaatteessa niitä, mitkä on vaarallisia koiralle. Paitsi, että se menee sormissa. Tämä pää ei ole taaskaan millään mittarilla terävä. Tämä taipuu. Tämä on niin pehmeä. Ei terävää, ei terävää. Mä en saa tätä sälöitymään mihinkään päin niin, että mä saisin aidosti terävän pinnan aikaiseksi. Se siitä. Sitten broilerin koipireiden se ylempi. Nyt iski Alzheimer, en muista mikä sen oikea nimi on, tibia vai kuitenkin. Otetaan tästä kiinni, siinä lähti. Otetaanpas takaisin. Saatiin nätti katkaisupinta. Näkyy taas kohtuu hyvin, että kuin ohut tämä varsinainen luuosa on broilerin vahvimmassa luussa. Edelleenkin kertoo vaan siitä, että kuin nuori se lintu on. Katsotaan, riittääkö, että saadaan. Voi riitti. Eikä tarvinnut voimaakaan. Siinä rutisee. Koska pitkän luun täytyy kestää paljon voimaa, kannattaa se linnun koko paino, niin se on luu, mikä tyypillisesti se löytyy pitkittäin. Kuten jokainen putkiluita raakanakin syöttänyt tietää. Nämä olisi sitten sitä vaarallista, varsinaista koiraa tappavaa osaa. Kuten kaikki näkee, mä revin tätä käsin. Siinä oli yksi pieni terävä piikki, ei tarvinnut voimaa murtu. Ja siitä lähtee taas itse varsinainen nivelpinta pois. Eli tässä meillä on terävää pitkää sälöitynyttä luuta periaatteessa. Tämä on pitkä ja tämä on sälöitynyt, mutta tämä ei ole terävää. Tämä taipuu. Tämä on pehmeä. Terävyys on suhteellinen käsite. Noi, työnsin kynteni alle. Ei tunnu missään. Teidän koirat silloin, kun ne pureksii ja jyrsii keppejä tai klapeja tai mitä tahansa, saa vahvempia ja terävämpiä piikkejä. Ne saattaa joskus aiheuttaakin koiralle suolisto-ongelmia, jos se on syönyt paljon puuta. Mutta tämä ei ole se, mikä koiralta hengen ottaa. Se on joku muu. Tässä nyt tehtiin tietysti se pikkainen virhe, että olisi tarvinnut ottaa tähän rinnalle raakaa kananluuta. Näyttää, että miten se käyttäytyy. Mutta ehkä se on toisen podcastin aihe. Nyt tällä kertaa pengottiin tämä kypsäkana ja päästiin siihen lopputulokseen, että ei siitä saa terävää sälöä aikaiseksi. Jos koira ryöstää roskiksesta nämä jäänteet, niin se parsapurkin kaivaminen on kohtuullisen turhaa. Ellei sitten aio sitä parsasta tehdä itselleen omaa ateriaa. Vaikka pitsan päälle, mitä kaikki varsinaiset keittiötaiteilijat vihaa. Menee kuulemma hyvä parsa hukkaa, niin kuin meneekin. Mutta näin tällä kertaa. Kiitos teille.